No niin, morjesta. Askarellaanpas tällä videolla tuommoinen heittokoon-viritelmä. Eli samanlainen viritelmä, mitä minä olen käyttänyt tuolla kirjolohilammella. Eli sillä on tarkoitus heitellä sitten tämmöisiä pienempiä jikejä. No niin, jatketaan. Eli askarellaanpa semmonen. Mitä sinä tarvit tämmöiseen heittokohon rakentamiseen, niin siimaa. Joku hyvä laadukas siima. Mulla avausreissulla oli vähän heikompaa tuo siima. Kaivoin vielä talvivarastosta tuo hyvän Daivan fluorokarbonisiiman 0.24, niin ei tuu vahinkoja sitten ensi kerralla. Sitten heittokoho totta kai. Kaksi tuommoista leikaria, tynnyrileikaria. Yksi pehmeä muovikuula, nimenomaan pehmeä. Tuo on tuommoinen 4 mm pehmeä muovikuula. Ja sitten vielä joku jiki, tuommoinen Drago, mitä oot käyttänyt vaikka kirjolohipilkillä talvilla, niin se on erinomainen myös tässä hommassa. 3 gramman päätä pienempi, siitä isompia päitä ei kannata käyttää. Alle 3 grammanen pää, niin se on aika passeli. Minä itse olen tehnyt tämän heittokohon silleen, että se on kiinteästi tuossa siimassa. Siihen voisi laittaa tuommoisen silikonistoppari tuohon päähän, mutta minä olen tehnyt silleen, että minä olen rakentanut sen kahden tuommoisen tynnyrileikarin väliin tämän kiinteesti. Ja tuohon tulee sitten se tapsisiima ja tuo pää tulee sitten tuohon pääsiimaan kiinni. Niin rakennetaan silleen, niin kuin minä tämän olen rakentanut. Voi soveltaa itse sitten, miten haluaa. No niin, otetaanpas tästä siimarullasta niin tuommoinen lyhyt pätkä siimaa. Tuommoinen pätkä, mikä suurin piirtein menee tuohon heittokohorungon sisälle. Tää ei ole pitkä pätkä, tuommoinen parikymmentä senttiä. Sitten sidotaan tuo ensimmäinen leikari tähän kiinni. Käytä semmoista solmua, kun oot tottunut käyttämään. Noin. Sieltä ja kiristetään tiukasti. Noin. Otetaan kynsakset, leikataan nuo ylimääräiset pois. Semmonen. Sitten mä pujotan tämän muovikuulan. Eli tämmösen 4 mm pehmeä muovikuulan tuonne siimaan ja sitten työnnän tämän siiman täältä heittokohon läpi. Noin se tuli sieltä toisesta päästä. Eli tässä on ideana, että tämä muovikuula, se suojaa solmukohtaa sulla. Tämä on vähän kovempaa muovia tämä Wicklerin heittokoho. Niin ajan saatossa kun se hakkaa, niin se voi hajottaa sitten tuon solmukohan. Eli siima menee poikki. Sitten minä otan tuon toisen leikarin. Ja sen minä sidon tähän toiseen päähän. Niin lähelle ulostuloa, mikä tuo siima tulee tuosta heittokohosta kuin mahdollista. Se ei haittaa, jos se on vähän siinä yläpuolella. Minäkään en sitä saa ihan tuohon kiinni, mutta se ei haittaa. Noinikkiin sitä. Ja sitten kiristetään se tuohon. Noin ja leikkurilla ylimääräiset pois. Eli siinä se on. Eli tämä on nyt tässä kiinteästi tämä siima. Ja tämä minä sidon pääsiimaan ja tämä mikä on tämä muovikuulapää, niin tähän tulee sitten se tapsisiima, mihinkä päähän tulee sitten tuo jiki. Eli sitten otetaan tuommoinen tapsisiima. Minä itse olen käyttänyt tuommoista reilu metrin mittaista 120 senttistä tapsisiimaa. Se ei hirveän pitkä voi olla, että sä pystyt ylipäätään heittelemään. Eli nythän tämä jiki, niin se kulkee maksimissaan sen verran, tämä siima on sulla pitkä. Eli tässä tapauksessa niin se on pinnasta 1,20 senttiä. Ja tämä sijoittaa sitten tuohon toiseen päähän. Tämä kiristetään noin. Että kynsaksilla ylimääräiset pois. Se on siinä. Ja sitten tähän toiseen päähän, niin siihen tulee vaan tämä jiki kiinni. Eli jiki sitten tähän päähän kiinni. Sieltä läpi ja kiristetään. Noin ja ylimääräiset veks. Eli sepä on nyt siinä. Eli hyvin yksinkertainen rakennelma. Eli leikari, heittokoho,
minkä läpi kulkee tapsisiima. Siinä muovikuula suojaa tuota lukkokohtaa. Tynnyrileikari, sitten tapsisiima ja lopuksi päässä sitten jiki. Eli tosiaan tuommoisia 3-grammaisia alle. Semmoisia päitä kannattaa käyttää myös tässä hommassa. Näitä heittokohoja on erilaisia. Niitä on kelluvana, hitaasti uppoavana ja nopeasti uppoavana. Mä itse käytän näitä kelluvia tuota heittopainoja. Tämä 3 gramman paino, niin se hitaasti lähtee upottamaan myös tämmöistä kelluvaa heittopainoa. Eli tässä ei kantavuus riitä pitämään tätä kuitenkaan pinnalla. Mutta se ei haittaa. Se ei haittaa ollenkaan. Kelailet sitä, niin se aina nousee pintaan. Tai jos haluat, se lähtee vähän vajuamaan pohjaa, niin pidät vaan täysin paikallaan, niin se oikein hitaasti lähtee vajuumaan sitten alaspäin tämmöisen jigipään kanssa. Tämä on tämmöinen käänteinen dropshotti, eli siinä missä dropshotilla pomputellaan pohjan tuntumaan, niin tämmöisellä heittokohopatentilla, niin sä pystyt kalastamaan sitten tuo ihan pintakalvon läpi. Hyvin usein myös kesällä tuo kirjolohi, niin se vaeltaa siinä pinnassa, eli sitä on välillä ihan turha sieltä pohjalta lähteä edes pomputtelemaan. Ja tämmöisellä patentilla niin sinä onnistut sitten kalastamaan myös pintakalvon tuolla jigillä. Mikä tässä on parasta, niin tässä tuo uittonopeus on todella hidasta. Eli sä itse määrittelet, että kuinka nopeasti sinä sitä uitat. Jos haluat tarvittaessa, voit kelata vähän nopeammin. Ja jos haluat, niin pidä sitten oikein pitkiä taukoja. Ja nypyttele välillä aina vaan vavalla ja kelaa sitten hitaasti sisään. Se on tämän heittokohopatentin paras puoli, tuo nopeuden säätely. Näitä on sitten myös eri painoisia. Minä itse käytän 10-20 grammaisia painoja. Tuossa on 10 grammanen, tässä on 20 grammanen. Molemmille on sitten paikka. Se riippuu vähän minkälainen vapaa sulla on käytössä, niin valihe se heittokoho sitten sen mukaan. Joku tuommoinen 15 grammaa on aika hyvä yleisvalinta sitten. Mitä painavampi, niin sen pitempiä heittojahan sinä sitten tietysti saat. No niin. Siinäpä se on nyt tässä vavaan päässä. Eli tämmönen hyvin yksinkertainen heittokohoviritelmä. Tällähän sä saat ihan valtavia heittoja. Sä teet kaveris kateelliseksi, kun sä tällä menet paiskomaan tuonne lammelle. Niille tulee alemmuuskompleksi ja ne poistuu lammelta ennen sinua. Saat aivan todella iso ala heitettyä yhdestä pisteestä. Tietysti vaatii, että sulla on viritetty tuo siima ja vapaa on just oikeanlainen. Sillä tavalla sen saat maksimoitua tuo heittopituuden. Ei muuta kuin itse virittelemään ja kokeilemaan. Minä voin sanoa, että yllätyt positiivisesti. Tätä samaa patenttiahan kannattaa kokeilla muuten ahvenenjikauksessa. Esimerkiksi jos meet jonnekin matalalle karikolle, missä ei ole paljon vettä, joku 1,5 metriä, niin teet tämmöisen lyhyen tapsisiiman ja siihen kanssa joku tuommoinen ötökkä kiinni ja lähdet heittelemään. Niin toimii 100 varmasti. Eikä jää pohjaa, sehän se on positiivista. Tässä kun ei pomputella pohjaa, vaan uitetaan sitä pintakalvoa tai välivettä, niin se ei sitten myöskään pohjaa jää kiinni. Siinä se nyt on. Ei muuta kuin rakentelemaan ja kokeilemaan tilaisuuden mukaan. Minä ainakin otan tämän itselle käyttöön tästä lähin. Käyn kirjolohta lammelta heittelemässä. Tämä tuli jäädäkseen minun repertuariin. Muistahan tilata mikropitejikiä, mutta löytyy valtava valikoima jikejä kuhalle ja ahvenelle. Täsmähommiin tai perinteiseen jikaukseen. Vähän kaikille jotakin. Joo, ei siinä. Se on moro!